Se on Mr. Lieri 101 tässä. Hyvää iltaa. Tosiaan kello on 23.14, kun mä nauhoitan tätä videota, mutta tämä video tulee ilmeisesti varmaan perjantaina ulos. Ellei ehkä vielä tässä torstaina. Tai no perjantaina se menee editoin ja tälleen, mutta tosiaan pelataan vähän Brawl Starsia, kun ei nyt en oo kotona tosiaan pelaamassa, niin kun en oo koneella ja silleen, niin en pysty pelaamaan mitään muuta. Ja sillain, mutta on tää nyt, katsotaan miten tää Brawlin pelaaminen onnistuu, että tosiaan rämäpäät 35 ja muutenkin ihan paskat rämäpäät, mutta lähdetään Edgarilla. Käydään kokeilemassa, jos saatais yks voitto, ja meikälän on tosiaan ränkkiä pelannut, ja mä oon sellaselle kolliränkillä, muistaakseni ykkönen vai kakkonen, en muista, mutta koldilla. Okei, täällä on aika monta bronzia, täällä taas on just pari. Mä oon aika paska tässä pelissä, että älkää ihmetelkö, joo, mitä vittua. Nyt vittu Byron, tolle vitun kusipaskalle vittu pärjää, kun mä kyllä ton toisen Edgarin kaa haluu viimaa. Broidi vittu. Tuo en mä osaa pelata näitä paskoja vitu hikimunia vastaan. Sen takia mä pelaan näillä vitu huonompi arvoisilla tyypeillä, koska mä en osaa pelata vittu. Tarviin pokaleja ja sillain. Jaha, paskaa. Tuu kaikki pelaa 24-7 tyyli hiki munassa, niin niille paskalle voi pärjätä vittu. Ei tällä ei ku mitään 5130 jotain pokaalia. Kuitenkin 5000 pokaalia, niin jos toisilla on joku ihan helvetin iso määrä, niin joo. Jotkut saattaa sille sanoa, että vittu, oot noobi ja paska ja silleen, kun pelaat bottimatsiin, mutta en mä sille voi mitään. Ja itse asiassa se ei varmaan teidän ongelma sitten itse asiassa ole, jos mä pelaan bottimatseja. Mä haluan saada pokaaleja, mä haluan saada enemmän parempia rämäpäitä, että mä voisin jopa pärjätäkin. Ehkä parempia rämäpäitä silleen, että mä osasin pelata niillä. Jes, mä sain ton. Noin. Tosiaan, jos ei kiinnosta katsoa näitä bottimatseja, niin sit voipi swipea video suoraan pois. Ei oo pakko katsoa. Mutta tosiaan, sen takia, että haluaisin saan helpommin pokaleja sillai. Ai, tuolta kun sais ton seuraavan satasen, niin sitten ois kyllä. Sitten sais ton ton Ron, mikä toi nyt on, Spikein. Spikein mä pelaan varmaan sinne ennäkin ainakin 20 renkkiä. Mä yritän. Spike on ihan helvetin hyvä tyyppi, jos sillä osaa pelata, mutta jos et sillä osaa pelata, niin se on periaatteessa hyödytön.
miksi mä tähän aikaan tätä videota teen, niin se on ihan sen takia, kun pääsiäisloma, niin ei tarvii mennä nukkumaan ainakaan koko yöhön, jos ei halua. Perissä. Mä en justiin liukut tuonne stormiin. Syy miksi noita pelimusiikkiääniä kuulu, niin on sen takia, koska YouTube tekee kaikista ääni musiikkipaskoista niin copyrightingin. Eli tekijän oikeudet. Ja silleen. Että sen takia en halua ottaa mitään riskiä. Että mun kaikki videot on kohta jotain tekijänoikeuspaskoja. Koska se vaikuttaa mun koska se vaikuttaa mun tuloihin ja silleen. Niin päin pois. Tosiaan. Jos haluatte tehdä mulle jotain hyviä YouTube-introja, mitä mä voisin aina laittaa ennen videon alkua, niin kuin semmosia introvideoita, niin ennen videon alkua, niin jos haluatte tehdä jonkun sellaisen hyvän, niin tehkää ihmeessä ja lähettäkää mulle sitten se, kun se on niinku tehty. Se on valmis. Niin, mä voisin ruveta sitten sitä aina käyttämään jokaisessa videon alussa. Mä tiedän, miten tää on nyt näin helvetin vankalaa. Tuolla näet vitun mulkkujen nyt vastassa. No joo, vissiinsä seli sieltä asti ammut. Vittu, täällä on Bibi ja... Miks nää kaikki on nyt vittu mun kimpussa? Ei joo, tää piti olla vittu bottimatsi. Tuu nyt Shelly tänne vittu. Tuu sano hä. No niin, sitä vähän minäkin. Joho! Kuent power kipi. Rosaa vittu. Pysy kaukana. Mitä vittua sä tuut? Haluut saattaa biifiä munkaan hä? Vittu tänne sieltä. No niin. Sitä vähän minäkin. Rosa olisi ehkä pärjännyt, jos ei olisi niin uhkarahkeasti päälle tullut, mutta... Valintoja, valintoja, jokainen tekee. Jotkut valinnat on värttejä, jotkut valinnat ei. Jotkut valinnat on välillä ihan helvetin tyhmiä. Rosa päätti tehdä erittäin tyhmän... Ton... Erittäin tyhmän asian hankinnan elämässä, mutta... Se ei multa oo pois. Mulle vaan voittoja. Bravlista on nykyään tullut joku ihan hittipeli, porukka lanittaa tätä nykyään ihan huolella. Vaikka Bravli oli yhdessä vaiheessa noin pari vuotta sitten otetaan vaikka, niin ihan kuollut peli. Ei kukaan tätä pelannut melkeinpä, eikä kyllä minäkään, mutta kun kaikki kaverit ja tällaista rupes pelaamaan, niin sitä myötä mäkin rupesin tähän addiktoitumaan vähän, mutta... En mä siis tähän peliin oo kokonaan addiktoitunut, mutta... On tätä ihan kiva silloin tälleen pelata. Mä en halua, että joku te... Mä haluan molemmista tapoilla, jes. Tai en mä ihan saanut Bibi otti ton toisen tapon. Ei kun mikä vitun Bibi, vaan mikä tuo nyt oli? Tänä... Joo, Bibi. Joo, mä oon Goldi ykkönen. Mä saan vaan näitä paskoja. Mitä ne on? Noita paskoja. Tarrapaskoja, mitä mä en edes tarvii. Eppisestä vois vaikka tulla jopa joskus jotain parempaakin. Legendaarinen Stardroppi otari taitaa olla ainut. Ja mytiikki, mistä... No, legendaarinen on ehkä ainut, mistä saat isommalla mahdollisuudella tyypin, mutta...
mytiikistä. Se on toiseksi niinku niinku semmoinen star drop, että sieltä sä saat niinku ainakin toiseksi ainakin jollain mahdollisuudella saatat saada tyypin, mutta yleensä jotain skinii. Tuun biitu tänne. Mä en oo muuten muistanutkaan, että Barlilla niinku latautuu toi superi itestä samalla tavalla kuin Edgarilla. No, se on vaan aika, se on vaan hyvä. Tai no, se on silleen OP. Videoottelun tehtävä tehty. Tosiaan. Ja nyt kun tää on tasolla 8, niin nyt täällä tulee niitä koldipaskoja vastaan. Niin ei palata siitä eteenpäin nyt ainakaan sillä. Tätä taraa. Tällä me ainakin yksi peli saadaan pelattua. Ennen kuin tääkin siirtyy tasolle 8. Ainakin kaiken eri mukaan pitäisi olla bottimatsi. Kyllä. Zoro. Okei, Rosa lähtee lähteeks Rosa ottaviin? Tuu. Oi vittu, älä sitten kattuu. Ei vittu, mä oon kahden tulee välissä. Okei, mä nappaan sillä väli ilmasen. Nap, siitä toinen ilmanen. Miten helvetissä se ei mukaan tarttunut siihen trappiin? Oi joo, vissiin toi Riko on 10 power cube ja se vetää vittu ties monta tonnia vittu lämää. Päästä nyt jotenkin vittu mä jään tohon kaktuksen kiinni. Pitäis jotenkin päästä hiipimään ton Rikon selkää. Huomaamatta! Okei, okay. On taralla aika OP. Tara tekee niin vituusti damage. Okei, toi mun superi ei kyllä auttanut paskaakaan tohon Franki heauttiin. Mä en kyllä tiedä miksi vitussa tää meni tonne. No, se on botti, niin botit tekee paskoja päätöksiä. Niin vittu silläkin olisi viidenteen voittoputki, mutta... Toi no, vittuukos tässä hän nyt tehtäviä? Kuitenkin se riittää yksin peliselkkauksessa, että jos tuut neljänneksi, niin se on sulle jo voitto, että... Periaatteessa hyvä taktiikka tyypeillä, niin... Tuota, jos tarvit 4 voittoa, niin kämpi yksin peliselkkauksessa sijasti, että oot neljäs, niin... Kuulet katoa neljäntenä. Sä saat siitä ilmaisen voiton, toki et saa niin paljon pokaalla ja saat joku 3, mutta... On se nyt aika paljon parempi kuin... Okei, miksi Shelly lähti ottaa ehtii fightii mua vastaan? Vitun damm. No, niinku sanoin. Jokainen tekee omia päätöksiä. Jotkut päätökset on tyhmiä, jotkut päätökset on viisaita. Okei, vissiin tää vetää vittu kahdesta osumasta. Okei, vittu. Lähteekö ottaa Frankki vähän rehtiin? Lähtihän se vähän koittaa. Vittu, 2 jäi. Okei, tää on niin easy, vittu. Mä tiiän se, muistaakseni puli. Vittu, mä just meinasin jäädä tällä. No. Ei ollut lähelläkään. Okei, 3-5 voittoa. Joo. Kuka mun peli jää mukaan vittu spektas äsken, kun ei mulla ole yhtään 0 frendi. Mä likit oikeesti olisin 100 päässä, että mä saisin spike. Ei kun nyt se olisi 12
Gemi alennuksessa, ostetaan vitus. En mä jaksa venää. Hyppinen. Vittu, venokkaa hetki. Joo, tosiaan päätös tehty ja no, Bibihän sieltä tuli nyt otettua tällä kertaa eeppisenä. Tosiaan lähdetään vielä pelaamaan tällä taralla vielä pari ne, ottamaan ne vielä ne kaksi voittoa, että saadaan tehty se tehtävä ja sillai. No, nyt ei tarvi stressata sitä, että tässä on hirveen hinku saada spike. Ui vittu täällä on. No, ei vielä olla masennuta. Tätä se taktiikka vaikka tällä hetkellä käyttää. Kämpätään vähän. Katsotaan vähän pelaajan mukaan. Okei, vissiin sä niitä oot vittu lovi. Ei uskaltanut lähteä ottaa mitään beefiä. Nita vastaan Nita. Tuutteko te vittu ottaa munkaan rehtiä oikeesti? Vittu te ootte idiootteja. Etkö sääkään tiiä vittu mimmonen mä oon? Ei jumalauta. Toivon, että kukaan teistä ei tuu olemaan vittu noin idiootteja. Ai vissin sä vedät vittu 10 000 lämää. Joo, mitä vittua? Nää sinä saatana minua rupee ampumaan siinä. Vittu aamarin nuolet heittyen pakkaa perseeseen. Tää keskialueella ottaa rehti biiffi. Okei, sieltä lähti vittu. No hei, me saatiin kuitenkin pääsääntöisesti voitto. Me oltiin alle 4 siellä. 3 sijaa, 7 pokaalia. Ei paha, ei paha. Mä päätsin ihan just 5. Ihan justiin 5 300. Plus 6 000. Joo, niinku huomaa pokaleista, en oo pelannut hirveesti. Jotkut mun frendit on jossain vittu täällä asti vetelee, niin vittu ne pelaa varmaan hiki munassa. Yksi voitto vielä. Nyt voitais ottaa periaatteessa semmonen kämpimistaito. Et oltais 4 tai alle mieluita ehkä 4. Et saatais ilmanen voitto, sit voitais ottaa spaikki. Ja ränkätä spaikkia vähän. Vittu! Tuo! Mä lähdin ottaa aika rehtiin, mutta mä tiesin jo, että Bo on aika paska. No joo, vissiin mä vedin vittu. Edgarin idiotti luuli, että mä en pystyis mukaan ton läpi vittu lyömään. No vissi sinä ammut aamurinnulle päin persettä. Lähteekö Shelly ottaa beefiä? Tuutko sä vittu, hää? Barley, tuppa tänne. Vittu te ootte niin idiootteja, että lähtee ottaa beefiä. Vitu rehti. Okei, nyt mä etän mua ei edes periaatteessa kiinnosta vaikka 16. Joo, mua ees kiinnosta. Ei vittu, Mortis lähti ottaa, mut niin se vaan tekee tarraa enemmän damagea kuin Mortis. Sieltä 500, tehtävä tehty. Päästään samalla 5 300. 307. Super harvinainen. No, se tuli paskaa. Olisiko täällä startup? Ei, täällä on 1000 coinsia, mutta no, se kelpaa. Ja ehkä asia me päivitetään spaikkiin. No, me oltu kuin teho kolmoselle, mutta... Kyllä se tekee vielä... No ei se nyt ehkä mitenkään niin paljon damakea tee, mutta... kyllä se tekee ihan okosta. Onneksi on bottimatsit, niin... Siellä voi hengittää rauhassa. No, ei tää tee kauheesti, että tekee sen 600.
Aina vissiin vittu pelaajaan tekee jonkun tonni. Vittu tätä ei on... Joo, sä vissiin vittu ammut ne kaikki. Mä kyllä tiedä sitten, oliko tää vittu hyvää. Mulle sä, että mä en vittu tietäs missä sä oot. Sitä mä tiin, missä sä asutkin kohta. Tuli se ilmis paskaa ihan vittu huolella. Vitun, bibi. Mitä helvettiä? Joo, vissiin vittu botti saatana paskoa, mut vittu bibillä. Vittu oikeesti. Tuo, että bibi, vittu, kaikki nössöt käyttää bibiä, kun vittu, ei tarvi kun bibillä mennä päälle, niin... Ei jumalautaa. No. Niin kai vittu siinä jokainen tyylillä vissi. No. Vähän toi kyllä vittu ottaa vähän. Mitä helvettiä? Tää piti olla vittu bottimatsi toi äskeisen, eikä mikään vitun pro-matsi. Vittu vissi, vaikka täällä vittu jätkä seisos eessä, niin... Tää ei vittu niinku... Oletko sä Rosa, että mä en oikeesti vittu nää sua? Ei jumalauta, tuuppa tänne kun kertaa aloit. Nyt on joo kyllä kolettaa itsensä niin vittu jumiin kuin olla ja voi. Sen mä tiedän, viimeinen... Ja viimeinen vetää tuolla. Kolde! Hei Kolde! Et vittu sano! Tuo oli kyllä paska. Istuta poksuu. Jaapa kelpaa. Sitten kun me ollaan saatu seuraava... seuraavat pokaalit eteenpäin, niin sit loppuu tää video. Eli... No voittoputki kun jatkuu, niin aina kaikista voitosta me saadaan se 15... Tai se 5... 15 pokaalia. Kun jos me päästään ykkösi, kun me saadaan 10, me saadaan... Meillä on 19 voittoputki. Niin me saadaan me saadaan plus 5 pokaalia, jos me voitetaan. Meillä tulee 15. Joo joo. No riittää niin. Paskottu. Sinutkin paskottu. Siis tää on ihan vitun OP, kun tää saa power keybää vaan niin. No kun tää saa mukavasti näitä power gebejä, niin tää vetää ihan mukava elämä. No niin, parisuuden kriisi loppuis. Otetaan täältä 11. Tuppa tänne nyt sieltä vitu puskasta, saatana. Tuu nyt tänne, hei. Läpä poika juokse. Sä kuseet tän pelin mulle kuitenkin, niin antaudun nyt. Hyvä poika. Niin kuin nähdään, me ollaan puolessa välissä. Kun me saadaan 5400. Sit loppuu striimi. Ei kun vittu striimi, kun video. Kun mä oon tehnyt ihan liikaa striimejä, niin mulla jää kaikki striimijutut, mitä mä sanon ja tälleen, niin vittu jää päähän, mutta... Totta...
Louki on ihan suht OP, kun miettii, jos sillä osaa pelaa. Karlikin on OP, jos osaat vaan pelata. Mulla oli yhdessä vaiheessa, kun mä pelasin tätä peliä joskus 3 vuotta sitten ehkä, niin mä olin ihan vitun OP Karlilla. Tää on toi paska tosta yistä. Spaikki, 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 spaikki. No siinä monen kube. Otetaan se mukaan. Sehän tää jätkee nyt vittu kämppii. Tuu nää botit on aina selkkauksessa tällaisia, et nää vittu kämppii aina jossain. Tää on niin vitu vammanen tyyppi oikeesti. Tätä vastaan vittu oikeesti vaarallinen välillä pelaat. Voittoputki jatkuu. Vielä joku pari peliä, 3. Ehkä 3-2 peliä tarvitsee vielä, niin saadaan 5400 pokaalia. Ottakaa kommentteja, jos haluatte lisää Bravli-videoita. Kun näitä nyt vielä on kiinnostusta tehdä ja tälleen. Meikäläinen voi tästä vaikka tehdä semmosen pienimuotoisen sarjan. Se meikäläinen pelaa Brawl Starsia, mutta ai vittu. Sinä nyt pillukarva tuu sieltä. Anteeks, anteeks, anteeks. Ei! Oo, oh, paniikki. Nyt tulee sieltä. Moi. Ei nyt pitää hetki hengittää, mä oon 700 vaan. Joo. Okei, selkkaus. Se oli niin easy. Heittää vaan superi tohon ja siin jätkä melkein pystytään mitään. Okei, tää on tää on väkisinkin kahden tai yhden pelin päässä. Katsotaan, me saadaan 15 boksua, johon me voitetaan. No, katot. Tosiaan, en tiedä, tuleeko siis perjantaina vai... Tai no perjantaina tää video tulee ulos, mutta en tiedä tuleeko aamulla vai mihin aikaa. Riippuu vähän siitä, että milloin mä jaksan editoida tän. Varmaan tänään mä vielä tänään tätä editoin, mutta voipi olla, että julkaisu menee perjantai aamun puolelle aika lailla. Joo. Mä vittu just... No niin, ja vitun... No nyt mä kufti tää ihan huolella. Vittu, meidän voittoputki päätty, nyt mä en saada 15 boksua, voi vittu! Vittu mä kufiin tän homman nyt. Mä just vittu kusin saatana Penille. Peni on niin vitun OP, jos sille saa ihan vituusti power kyveä. Jos sen tehotaso on vittu ihan helvetin iso, niin se on oikeesti. Tekee ihan vitusti lämää. Niin kuin näette, niin se vaan ottaa jopa spikinkin vittu. Näkyy kuuella power kyvillä vittu. En mä vittu just hävinnyt Karolille! Vittu, nää pitäis olla bottimatseja! Tää
helvettiä, nyt pitäisi olla bottimatseja vittu. Vittu mulla menee moti. Vittu. Nyt pitäisi olla bottimatseja ja vittu. Satana Karlikin pelaa vittu paremmin kuin vittu Spike. Ei jumalauta. Vittu mä en välillä ymmärrä tätä peliä. Vittu kun pelaa, jos vittu haluat pelata bottipelejä, niin vittu joo, pelaa bottipelejä ja siellä tuleekin vittu oikeesti jotain vittu pro-pelaajia vasta. Nyt vittu botti Karli voi vittu noi hyvin vittu tehdä ton. Vittu se niinku selvitä tossa tilanteessa. Squeaky. Janer jää vittu. Jää ku paska. Et vittu pipi tulee. Puutarhassa juhlitaan näin uutta voimaa saa. Perskuukkeli. No siitä. Nyt pitäis saa kaiken mukaan. Se 5400. 10 boksuu. Tai no 11. Koska me saatiin tosta. Ei, se on vielä yhden pelin taas. Nyt ei haittaa jos kustaan, kunhan ei kusta alle 4. Ei mä muuten muistanut. Mä sain kehät, mä just pesin pelas paikalla taso 8 matseja vittu, mutta onneksen. Musta tuntuu, että nykyään jos oli taso 8, tyylin taso 10 tai jossain siinä, niin alkoi tulla jo hyviä pelaajia vastaan, mutta sitten nykyään taso 8 tulee jo vittu hyviä pelaajia vastaan. No. Joo, 497 HP. Se on täällä. Ja kyllähän se täällä. Olet koltte siellä. Kuole siihen. Ja näin. Me saatiin. Okei, mä saatiin 12 pokaalia. Nopeasti laskettu. Sehän riittää. Tuosta 100 pistettä, tehopistettä ja käytetään ne spaikki. No joo, vissiin vittu yksi upgrade vittu. Joo, no Griffi voidaan päivittää tasolle 4. Joo. Tässä oli tosiaan vähän Brawl Starsia. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte lisää nähdä Brawl Starsia. Nyt kun tää on vielä noussut tälle moni pelaa tätä. Ja kuitenkin tästä jos haluatte nähdä, niin voin tehdä semmosen pienimuotoisen soittolistan. Tai niinku sellaisen pelisarjan tästä. Niinku semmosen sarjan. Niin pitkä sarja, kun tätä peliä kiinnostaa pelata. Mutta tosiaan, muistakaa laittaa kanava. Meitä on 295 tilaajaa. Eli 5 tilaajaa enää, niin tulee 300 tilaajan spesiaali. Ja mitä parasta, te saatte päättää sen spesiaalin. Mitä mä siinä spesiaalivideossa teen. Tosiaan laittakaa jo valmiiksi vaan ehdotuksia kommentteihin. Jne. Muistakaa tykätä videosta. Ja ai niin. Muuten 98,7% teistä ei ole tilannut mun kanavaa. Ja vaan 2,7% ihmistä on tilannut tän kanavan. Niin, tai ainakin tilastojen mukaan. En tiedä pitääkö tää homma paikkaansa. Mä vähän epäilen, että ei pidä, koska 295 tilaajaa mulla, mutta se voi olla, että se toi YouTube YT-studio ei päivitä sitä kunnolla. Mut kuitenkin ihan sama. Muistakaa tilata kanava ilmoitukset päälle, ette missaa tulevia videoita.
ettekä varsinkaan sitä 300 tilaajaa spesiaalia. Mutta se spesiaali vaatii sen, että saadaan 300 tilaajaa. Eli 5 tilaajaa vielä. Jakakaa videoita. Laittakaa kommentteihin videoideoita ja mielipiteet. Haluatteko tästä Brawl Starsista lisää? Ja no, ei mulla oikeastaan muuta. Olkaa ihmisiksi, hyvää illan tai päivän tai iltapäivän jatkoa, minun ikinä katsottekaan tämän videon. Mutta tosiaan huomenna varmaan tulee lisää videoa, en tiedä. Mutta se olisi siihen asti. Morjens!